Ja, træd nærmere og vær så venlig og... No niin, me kohta on tauko loppu, joten olkaa hyvä ja istukaa paikoillenne. Nyt me saamme toivottaa tervetulleeksi seuraavan puhujan, jonka nimi on Jassin Ekdahl. Hän on psykologi, ainakin lukee tässä kalvolla. Ja hän on sihteeri täällä Ruotsin... väkivaltaisen ekstremismin ehkäisevässä selvityksessä tai siinä työryhmässä. Kiitoksia. On ihan kunniakasta olla täällä tänään. Nimeni on Jassin Ekdahl. Minä olin aikaisemmin tässä kansallisessa yhteistyöryhmässä mukana, joka on ollut pohjana Ruotsin väkivaltaisen ekstremismin työlle. Ja tämä selvitystyö kesti 3,5 vuotta. Ja meidän loppumietintömme jätettiin tämän vuoden alussa. Mutta minä nyt kuitenkin kerron vähän siitä, miten me aloitimme tämän työn. Voidaan sanoa niin, että Ruotsissa me aloitimme toisesta päästä. Ja on aika mielenkiintoista tänä päivänä huomata, kun monet miettivät tämän yhteistyön ja toiminnan perustamista, jotta saataisiin jonkinlainen kokonaisnäkemys, niin meillä kaikki tämä alkoi oikeastaan jo 2008-2009 ensimmäiset matkat näille sota-alueille. 2006-2009-2010 niin mentiin Somaliaan, Afganistaniin, mutta ei koskaan mitään suuria määriä, siis, jotka myöhemmin sitten havaitsimme. Siis vain pienet joukot, siis näitä vierastaistelijoita. Mutta ongelmathan tulivat paljon suuremmaksi sen jälkeen, kun sota syttyi Irakissa ja Syyriassa. Ja 2010 alkoi näiden vierastaistelijoiden määrä Syyriaan, Irakkiin kasvaa aivan valtavasti. Syyriassa meillä on noin 300 yksilöä, jotka ovat lähteneet sinne. Ja oli siis huolta tästä kehityksestä olemassa jo siihen aikaan. Ja silloin Ruotsin hallitus päätti, että kesällä 2014 päätettiin tällaisesta yhteistoiminnasta, jonka piti yhteistyöhankkeesta, jossa piti tarkastella tätä, ja tällä tavalla tämä työ alkoi. Meidän toimeksiantoomme oli se, että meidän piti vahvistaa tätä työtä, tätä väkivaltaista ekstremismiä torjumaan. Ja se, mikä oli uutta verrattuna muuhun Eurooppaan, oli se, että tässä oli enemmän tällainen terroriperspektiivi. Koko tämä yhteistyö siirrettiin oikeusministeriöltä toiselle ministeriölle. Siis aikaisemmin oli ollut tämä terrorismiperspektiivi, mutta siirryttiin sen jälkeen enemmän tällaisen demokratiaan ja yhteiskunnalliseen perspektiiviin. Eli koko tämä nimitys, väkivaltainen ekstremismi, oli aika uutta. Siitä ei puhuttu terrorismista, vaan puhuttiin väkivaltaisesta ekstremismistä. Ja tätäkin on mietitty, että mikä on väkivaltaista ekstremismiä, mutta se on nyt tällainen akateeminen kysymys, johon me emme tässä nyt lähde pohtimaan. Tarkoituksena oli toteuttaa kohdennettuja koulutuspanoksia ja nimetä viiteryhmä tiedon informaation vaihtoon. Ongelmat
jotka läpi ovat leimaavia koko yhteiskunnalle. Siis huomattiin merkkejä kouluista, nuorisolaitoksista, kriminaalihuollosta, kansalaisyhteiskunnasta. Tämähän oli koko yhteiskunnan ongelma. Ja oli myös monia viranomaisia, jotka joutuivat kohtaamaan tätä ongelmaa, joten piti tietää, missä laajuudessa tätä tapahtui ja miten sitten viranomaisena eri yhteiskunnan instituutioissa, miten siihen piti suhtautua, miten sitä käsiteltäisiin. Meidän piti tukea näitä toimijoita, jotka identifioivat ongelmaa ja väkivaltaista ekstremismiä paikallisesti. Ja me huomasimme, että tämä paikallinen taso oli se, mikä oli kaikkein tärkein ja mistä meidän piti sitä, missä siihen piti puuttua. No, vuosien mittaan tämä ongelma sitten kasvoi kasvamistaan. Yhä enemmän oli näitä vierastaistelijoita, jotka lähtivät siis matkaan, ja tämä oli erittäin tärkeä omaisille, perheille, joiden nuoret olivat lähteneet, ja nämä omaiset myöskin halusivat apua, olivat yhä näkyvämpiä, ja tämä oli tietysti suuri huolenaihe, ja siksi saatiin lisää direktiivejä tämän vuoden 2015 aikana, eli me saimme lisää tehtäviä, piti saada laatia ja olla aloitteen tekijänä sellaiselle kokonaisstrategialle, jonka tarkoituksena oli vaalia demokratiaa väkivaltaista ekstremismiä vastaan. Piti myöskin panostaa tällaisiin erilaisiin yksilötason panostuksiin, parantaa tukea omaisille. Emmekä me suinkaan olleet immuuneja näille yleisille trendeille, että piti olla tällainen infotalo tai tukipuhelin ja niin edelleen. Näitä ajatuksia alkoi tulla Hollannista, Tanskasta ja muista maista Ruotsiin. Ja tietysti oli Ruotsissakin pohdittiin tällaisia, siis että oli tarkoitus myös luoda asiantuntijoiden verkosto, koska tieto on erittäin tärkeä. Me tiesimme hyvin vähän. Ja kuten aikaisempi puhuja tässä mainitsi, niin tutkimus, siis se kestää ennen kuin tutkimusta saadaan aikaan ja tutkimustuloksia. Ja vasta myöhemmin sitten ymmärretään mekanismit. Mutta kuitenkin oli huutava tarve saada nopeita ratkaisuja ja että miten tämä nyt, miten tässä toimittaisiin. Tuli paljon taulukoita, portaita ja kaikenlaista. Paljon tuli USA:sta, jossa on tämä lineaarinen malli, mutta todellisuus ei ole lineaarinen. Joten me lisäsimme tietoamme mekin. No, se mikä oli mielenkiintoista tässä yhteydessä oli se, että me, jotka toimimme tässä yhteistoiminnassa, me olimme yksilöitä, joilla oli eri tausta. Ja se oli myöskin niin kuin tämän yhteistyön menestystekijä. Meillä oli tutkijoita, mutta meillä oli myöskin käytännön toimijoita, psykologeja ja sellaisia, jotka tekevät kentällä töitä traumojen parissa, pakolaisten vastaan ottamisessa. Siis tämä oli sellainen toimiva komitea. Meidän tehtävänä oli hankkia tietoa ja myöskin sitten tehdä ehdotuksia ja myöskin toteuttaa asioita. Meillä oli poliisi, kriminaalihuollon ihmisiä, sosiaalitoimesta, monelta alalta, ja tämä sekoitus teki tästä hyvään. Meillä oli myöskin vahva poliitikko tässä aluksi johtajana, joten meillä oli hyvä linja, hyvät suhteet hallitukseen, ja tämä teki tästä menestyksekkään. Joten tämä voidaan jakaa kolmeen eri vaiheeseen.
No, ensimmäinen vaihe olimme saaneet toimeksiannon. Ja juuri se, että median ja niiden kuntien lisäksi, joissa ongelmaa oli, jotka eivät tienneet, mitä pitäisi tehdä, heillä ei ollut tietoa eikä osaamista. Ja että tämä liittyi terrorismiin, että se on poliisiasia. Se, mitä me teimme kiertueen, kävimme ympäri Ruotsin kuntia matkan. Ja se oli kyllä aika moinen tehtävä. Ruotsi on aika pitkämallinen maa, mutta se oli erittäin mielenkiintoista. Me saimme nähdä todellisuuden. Tapasimme sosiaalisihteereitä, paikallisen poliisin. Me tapasimme yhdistyksen edustajia paikallistasolla. Ja ensimmäinen kysymys aina, kun me tulimme kuntaan, että no mitä te täällä teette, että mitä hallitus täällä tekee. Ei meillä ole mitään terrorismiin liittyviä ongelmia. Ja eiköhän terrorismi ja ekstremismi ole sellaista, mikä kuuluu poliisin piiriin, mitä sosiaalisihteerin pitäisi tehdä ja niin edelleen. Joten sellaista se oli. Mutta näiden tapaamisten avulla, jotka saattoivat näyttää vaikka tältä, kun me olimme paikalla, oli kunnan edustajat, poliisi ja nämä koulun edustajat ja niin edelleen. Tämä oli siis esittelyä, mutta samalla me koulutimme kunnan edustajia, että kerroimme, mitä on ekstremismi, mitä on radikalismi tai radikalisaatio. Tämä oli sellainen peruskoulutus, tämä ensimmäinen kokous, että tehtiin tietoiseksi tämä ongelma, pantiin se kartalle ja käytiin vuoropuhelua kunnan johdon ja kunnan poliitikkojen kanssa. Ja siitä, että sanottiin, että tämä ei kuulu meille lainkaan, niin sitten siirryttiinkin siihen vaiheeseen, että no ehkä tämä kuuluukin meille, ehkä meidän pitääkin tehdä jotakin. Mutta tämä oli tämä vaihe yksi. Se oli hyvin opettavaista. Me opimme myös itse hyvin paljon. Saimme myös aika paljon kysymyksiä, jotka sitten veimme eteenpäin. No toinen vaihe. Siinä oli enemmän kyse siitä, että kun oltiin nähty tämä problematiikka ja mitä kunnat tarvitsivat, mitä ongelmia oli, sen jälkeen piti rakentaa tämä infrastruktuuri, jonka avulla kuntien olisi helpompi paneutua tähän asiaan. Ensinnäkin me laadimme tämän kansallisen strategian, jossa oli joukko ehdotuksia, mitä pitää tehdä kunnassa. Tässä ovat nämä kolme tärkeintä kohtaa meidän, että nämä kohdat pitää kunkin kunnan hoitaa. Ja kaikkein tärkein oli se, että on tällainen paikallinen koordinoija, joka omistaa sen kysymyksen paikallisella tasolla. Koska muuten vaarana on, että kukaan ei vastaa siitä. On tietysti mukava tulla tänne kuuntelemaan ja niin edelleen, ja sitten menee omaan toimintansa ja jatkaa toimintansa niin kuin ennenkin, eikä kukaan ole erityisesti vastuussa. Me emme halunneet paikalliselle tasolle tuoda uutta taakkaa, vaan sanottiin, että tarvitaan joku yhteyshenkilö, koordinoija, ja käytetään olemassa olevia infrastruktuuria, emme siis niin kuin kehitä sitä uudelleen. Eli jos emme siis puuttuneet siihen, miten kunta toimii tai tekee sitä, mutta että täytyy olla tämä ja tämä toimija, koska hallituksen taholta ei voida tulla sanomaan kuntaan, että näin pitää tehdä. Mutta osa oli niin kuin strategisella nivolla, tasolla, mikä liittyi turvallisuuteen, toinen taas sosiaalitoimen piiriin, mutta tärkeintä oli, että joku oli joku vastuuhenkilö, johon voitiin ottaa yhteyttä, kun puhuttiin koulutuksesta tai muusta. Se oli tärkeä funktio. Toinen oli se, että kun me kysymme, että miltä kunnassa näyttää, mitä ongelmia teillä on ekstremismin suhteen. No ei meillä ole mitään. No on jotain sellaisia vähän villejä nuoria, jotka
tuolla roikkuvat, mutta ei meillä mitään ongelmia ole. Mutta kun sitten me tässä koulutuksessa näytimme nämä symbolit ja muut, no tunnetteko te tämän lumihiutaleen esimerkiksi, niin he eivät tunteneet sitä. Eli oli ihan hyvä lähteä siitä, että otetaan selvää, mitä ryhmiä kunnassa on, miltä ekstremismi omassa kunnassa näyttää. Ja ehkä vahtimestari ottaa pois erilaisia näitä tarroja ilman, että hän ottaa yhteyttä kehenkään. Kukaan ei tiedä kunnassa, kenelläkään ei ole kokonaiskuvaa, ja siihen piti puuttua joka kunnassa. Eli kunnalla pitää olla tilannekuva asiasta ja tilanteesta, ja sen voi tehdä monella tavalla. Mutta kolmas oli tärkeä, että tämän tilannekuvan pohjalta kunnan täytyy laatia toimintasuunnitelma. Ensin täytyy tietää, mikä on ongelma, ennen kuin voi tehdä toimintasuunnitelman. Joillakin oli jo valmiina ja se kopioitiin toisilta ja sitten tehtiin suunnitelma. Näin se nyt ei ehkä pitäisi mennä, mutta siis kunnollinen tilannekuva ja sen jälkeen sitten sen pohjalta toimintasuunnitelma. Eli kuntien piti jostakin lähteä. Anteeksi, aika kuluu näköjään. No niin. No samalla kunnat eivät voi tehdä kaikkea, ne tarvitsevat tietoa, neuvonantoa ja infrastruktuurin tämän rakentamiseksi, ja sitä ei kukin kunta voi rakentaa erikseen, vaan se pitää toimia kansallisella tasolla sen. Eli meillä oli siis viiteryhmä, jossa oli 18 viranomaista, poliisi, maahanmuuttovirasto, kaikki nämä osalliset toimijat. Ja me laadimme tai perustimme myöskin tällaisen puhelinlinjan, jonne sekä yleisö että ammatti-ihmiset saivat soittaa. Ja myöskin 4 tällaista tietotaloa me perustimme. No, tutkijaverkosto halusimme perustaa ja myöskin käytännön toimijoiden verkosto. No, kun tämä infrastruktuuri oli valmis, niin sitten oli kolmas vaihe. Mä ajattelin, että me emme voi nyt samoista asioista puhua, kun menemme kunnille, käännymme kuntien puoleen. No, he haluavat siis työkalupakin ja konkreettisia ohjeita. Ja se oli siis tämä kolmas vaihe, että miten tehdään. Siis tehtiin tällainen työnohjaus, miten laaditaan tilannekuva, toimintasuunnitelma, ja konkreettisesti ihmiset lähtivät kuntiin auttamaan, jos tarvittiin apua. Ja sitten erityisesti vielä se, mitä teimme, oli olemme laatineet osa mietinnön kuntien vastuusta ja mitä kuntien pitää tehdä. Mutta kaikkein tärkeintä oli toteuttaa tämä yhdessä lääninhallitusten kanssa 24 tällaista moniammatillista seminaaria. Eli me taas tapasimme oikeastaan kaikki Ruotsin kunnat taas, koska lääninhallituksen piiriin kuuluvat kunnat. Ja näissä työpajoissa oli konkreettisia neuvoja, miten tätä tehdään. Siellä oli poliisi, sosiaalitoimi, koulu mukana. Kaikki saivat niin kuin ratkaista tällaisia ongelmia yhteistyössä. Ja tämä oli pohjana tilannekuvalle. Ja nämä kontaktit sitten jatkuivat. Ja oli myös tärkeää, että vahvistetaan tätä paikallista koordinoijaa, niin kerättiin tietoa ja saatiin tällainen ensimmäinen käytännön toimijoiden verkosto koko Ruotsissa. Ja sitten ihan lopuksi tehtiin tämä loppumietintö, jonka nimi oli Esteet ja mahdollisuudet, jossa jätimme sitten ehdotuksemme hallitukselle, että miten pitää jatkaa. Ja yksi niistä oli se, että perustettaisiin kansallinen keskus. Ja tähän minä voin päättää oman esitykseni.